No niin, nyt saa kengurut ruokkaa. Täällä kanoi. Jonkun pitää saada nuo jyvät tuosta viiriä ja nyt juoksenteli tuossa heti alle. Pitää huole, että saa tuota kameritkin ruokkaa tiputtelemalla sitä maahan. Sielläpä yhtentelee paruun pikkupintiin. Hyvä sininen on niin kuulossa. Siinä on pademeloni sitten. Ei vesimeloni, vaan pademeloni. Hyvin pieni kenguru, tuommoinen melko lailla 20 senttiä korkea maasta. Ei paljon yli. Kissa. Pienen kissan kokoinen. Siellä on taas koalapalleroita pullatvussa. Eläintarhan koalia tällä kertaa. Tuolla saa käydä rapsuttamassakin koalaa, jos haluaa, mutta on jo rapsuttanut, niin on tuohon nämä turistit, jotka tässä jonossa on, niin rapsuttelee nyt. Yksi nukkuu levollisena ja kaksi tuossa alla oksien takana mutustellaan lehtiä menemään, mutta kuten tavallisena niin vaikea saa hyvää kuvaa, kun olet piilossa.